Morjesta, rakkaat konkelot. Mitä työ siellä tiettä? No niin, joo. Eli sehän alkaa ilmat kylmetä ja pitää kohta ruveta pikkuhiljaa lämmityskautta aloittamaan. Niin tuossa tuo tuhkaluukku on näköjään taas täynnä tuhkoa jäänyt edelliseltä lämmityskaudelta. Pesää täytti, niin pitää se tyhjentää. Ja tuossa samalla tuli mieleen, että alku kesästä jo vanhan työkaverin kollegan tapasin tuossa, niin hän sanoi, että pistäpä tuosta tuhkaluukun aukosta ja syvyydestä ja leveydestä vähän mittoja, niin hänellä olisi saattaisi olla jonkinnäköistä tuhkaluukkua tai siis tuhkakeräintä sinne mahdollista viennältä pellistä, niin mitataan sekin. Ja tosiaan, niin nyt ennen kuin lämmityskaus alkaa, niin me tyhjennän tuo tuhkat poikkeen, että pääsee tuo nuohoja kanssa sitten nuohoma ja putsailemaan tuon hormit ja niin edespäin. Hyvä, mutta minä nyt putson nuo tuhkat ensiksi. Sitä ei tarvitse kuvata, mutta sitten kuvataan, kun me rupeamme mittailemaan, että minkä kokoinen ja minkä näköinen tuhkan keräysastia tuonne mahtuisi tuonne sisälle. Niin palataan sitten asiaan. Joo, senhän moni jo muistaa viime lämmityskauvelta, että minulla tuo tämänhetkinen tyhjennyskalustahan on tämmönen, että siinä on vanha lihalaatikko ja rikkonalle lapio. Ja huomattako, kottikärrystä on sunnuntain siivousroskat kaavettu pois, sekin on tehty. Niin jos tuon tilalle saisi ottaa järkevämpää, eli minulla on sitä vähän niin kuin miettinyt jo, että semmoinen niin kuin peltinen tuhkakeräysastia, missä olisi kahva siinä edessä. Kahvalla saisi vietty luukusta ulos sen pöntön. Mutta siinähän on se homma, että se luukkuhan aika pien verrattuna siihen tuhkapohjan niin leveyteen. Mut siihenkin mulla on ajatus. Se vaatii vähän pianosaranoita ja pelttiä. Mut mennään sekin kahtomaan. Kyllä mie sen piirrän johonkin paperille tai jotain. 3 hours later. No niin, nyt kun on 3 tuntia etsitty mittanauhoa, niin nyt päästään mittailemaan luukureikkeä ja tuon tuhkapesän syvyyttä ja leveyttä. Ruvetaan hommi. Joo, elikkä. Tässähän on nämä haitat ensimmäisenä. Niin, nämä on 24,5 senttiä tästä kappeimmiltaan tämä aukko. Eli itsessään aukkohan olisi 25,5. Mutta tuossa on nuo lukkohaitat, niin se on 24,5. Eli se olisi niinku 24 senttiä mahtuisi tuosta. Ja pystyyn on semmonen reilu 11,5. Eli käytännössä 11 korkea. Eli 24 kertoo 11. Ja sitten tosiaan tuo pesäsyvyys tähän luukulle on 80 luukun takareunaa 76 ja käytännössä siinä kohtaa, kun tuo rupeaa avartumaan, niin on semmonen sanotaanko 65 senttiä, joo. Mut katsotaanhan, saadaanko me mitattuun miten se leveä on tuo tuhkapesä. Itse asiassa tämähän ei kyllä hirveästi tästä leveene. Tämähän on aika pitkälti samaa. Eli siinä ei paljon sivulle heitä, jos. Se on se 24 leveä, se pönttö. Eli tässä mulla oli ajatus semmonen, että jos semmonen käännettävät siivekkeet ollut niinku kantena, mitkä on saanut käännettyä sitten täällä sisällä auki, ja ne olisi mennyt
seinneen vasten. Niin jos sitten ei menisi tänne sivulle yhtään, mutta ei tää levenekään yhtä sen enempää. Tää on ehkä sisämitta, saattaa olla sentin leveämpi tai 2 senttiä. Niin semmos ei ole tarvetta. Eli laatikon mitat olisi leveys 24 senttiä, korkeus 11 senttiä ja syvyys 60 senttiä. Ja sitten olisi niinku kahva siihen etureunaan, että sen saisi vejettyä sitten ulos. Se olisi kyllä käypäinen. Joo, minä muistin tämän ihan vieri viime syksyltä. Joo, tosiaan, niin kuin sanoin tuossa, niin näitä mittoja kyseli, mutta tuo entinen työkaveri, kollega tuossa kesällä ohimännessä, että hänellä saattaisi olla peltti ja talakkotyönä tempasta siihen semmoisen tuhkan kerras asti, ja että olisi paljon helpompi kuin tuolla rikkonaisella lastenlapiolla ja lihalaatikolla niin kuskata noita tuhkia, ja ne saisi aina melkein joka toisen lämmityskerran jälkeen aina tyhjennetty. Niin katsotaan, männökö video perille. Toivottavasti männö. Ei muuta kuin jatketaan tästä ja törmäillään tuossa. Morjens!